Elämä rullalla on kyllä jossain kaukana ja odottaa tulijaa. Ei siellä ole tungosta, on vain rauhaisaa. Kuoleeko se pian pois, kuin mitään siellä ei olluna ois. Mut ennen oli vilkasta, kävi lapset koulua, sai ruokaa hyvin kaupasta, tuli kirjeet postista. Kaikki nämä on lähtenyt ja tyhjyydellä täyttänyt. Tänään junan kulku on lakannut ja raiteet rullalla. Bussi ohi kulkenut, se oli hetken turvana. Miksi? Miksi näin on käynyt? Ja kylä väsynyt. On kylä siellä kaukana ja odottaa tulijaa. Ei siellä ole tungosta, on vain rauhaisaa. Sillä kiire kuoli kylällä ja rauha, se elää lähellä.